Pro-Amis on meidän reissussa kysymys pitkästä perinteestä. Tämä on järjestyksessä 14. Golf-Resetti Pro-Am, joka järjestetään joka kevät jossain meidän valitsemassa hyvässä golfkohteessa. Vuonna 2000 oli ensimmäinen ja nyt ollaan menossa 2013 ja ollaan aurinkoisessa PGA Cataluniassa. Ja tässä on perinteinen Pro-Am-idea. Yksi pro, 3 amatööriä muodostaa joukkueen ja pelataan joukkuekisaa ja parhaat voittaa ja hauskaa riittää ja hyvässä seurassa pitkä viikonloppu. Kyllä! Mahtavaa! Mahtavaa! No niin, onneksi olkoon. Upea iikeli. Mikä on fiilis? Mahtava! Ensimmäinen, siis uuden ensimmäinen iikle. Ihan totta. Kyllä, kyllä. Ei uskois, kun katsoo noita lyöntejä. Joo, se oli kova. Mutta ryhmä auttoi. Kenttä on hyvä, fiilis on loistava. Siis sää on loistava, kenttä on hyvässä kunnossa. Hyvä pelata. Hyvä pelata niin kenttä. Pari vaikeita juttua siellä on, mutta hieno paikka. No niin, siellä me edessä pelattiin ihan sun lyöntejä. Miltä Proon näkökulmasta tämä kenttä vaikutti? Tämä on hyvässä kunnossa ja greenit on tosi upeat, varsinkin tällä puolella on tosi nopeat. Nopeat ja kovat oli jo. Miten sä itse vertaisit näitä kahta kenttää? Tuolla on vähän vaikeammat toisella kentällä lähestymislyönnit, ne on aina vähän korotettuja ja jotenkin bunkkeritkin lähempänä. Se on vähän enemmän ylös alas koko se homma. Lähestymislyönnit on paljon vaikeampia. No miten sä rankkaisit ylipäätänsä tämän PGA Catalonian noin niin kuin golfkohteena? Kyllä tämä on ihan loistava paikka. Täällä toimii kaikki. Kentät on hyvät, 2 kenttää, harjoitusalueet on hyvät, hotelli on hyvä. Että kyllä täällä kelpaa olla. Ja vielä loppuun, miten tämä teidän Pro-Ami, meinaatteko voittaa tämä koko homma? Ainakin alussa oli odotukset korkealla. Katsotaan nyt, miten se tässä menee, kun toiset tulee sisään maaliin. Ryhmä Peltomäki saapunut just maaliin ja minkälainen on fiilis? Siinä ainakin upea putti loppuun, upposi hienosti. Kiitos, fiilis on aina hieno. Mites tykkäsitte kentästä? Kenttä on aivan loistava. Vähän liian helppo vaan. Miten vertaisitte eiliseen kenttään tätä kenttää? Erilainen kenttä on, että tämä on enemmän lupipelaajan kenttä kuin eilinen. Eilinen on pikkasen oltiin vaikeuksissa, mutta ehkä huomenna tulee onnistumisia. No, kenttä oli tänään erittäin hyvä ja tämä tuuli oli aika haasteena. Greenit oli tosi kovat ja nopeat. Siihen me kesti vähän aikaa adaptoitua, mutta ihan hyvin meni. Mitä veikkaat, mikä on teidän profien kesken kovin tulos tällä kentällä tänään? No, tosi hyvä on, jos menee alle paarissa. No minkälainen kierros takana? Kiitos. Sanonko suoraan? Sano vaan. Vaihteleva, eli ihan paskaa. Joo, ei, oli vähän haasteita tänään, mutta ei se mitään, huomenna uusi päivä taas. Aika kinkkinen tää tuuli ja kovat ja todella liukkaat greenit. Kyllä, on todella liukkaat, että on niin kuin tekee pelin mielenkiintoiseksi. Hieno kenttä, hienossa kunnossa, greenit aivan loistavat. Kyllähän täällä on niin kuin ilo pelata tällaisissa olosuhteissa. Miten sä vertaisit näitä kahta kenttää? No onhan siis stadiumkoossi on huomattavasti haasteellisempi, että varsinkin tällaiselle tavalliselle klubituupparille niin sanoisin, että jopa vähän liiankin haastava. Ja tuurikenttä on erittäin kiva, siis se on sopivan haastava, vähän enemmän avauksissa tilaa ja tosi monipuolinen, mielenkiintoinen kenttä. Ja molemmat on siis totta kai hienoja kenttiä. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos.